Itse asiassa tää on aika täydellinen näin. No, nyt rauhoitut vähän. Nyt rauhoitut. Mutta jos se laulaakin, sit oot sillä tälleen ai. Ei ne pure enää paratiisissa. Mut jos ne puree, niin ei se satu. Ai niin joo. Mut otetaan tonne huumorikuva. Tää on loistava. Saaks vielä yhden? Ai. Ei hei, sit semmonen ois siisti kuva, että sä annat niinku vitoset tolle. Et sä niinku paskaatte niinku kättä. Okei. Hei, jatkaa luonnollinen lahjakkuus. Eläimen kesyttäjä. Sä voit tehdä sun vasemmalla kädellä vielä jotain. Just noin. Wow. Loistavaa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mä mietin, että kerrospa jonkun tämmösen JT-jutun tossa vain ovikelloa. Tässä olisi tämmöstä tarjolla. Tää voi ottaa takkia. Sitten me oltais sanottu, että ei me haluta ostaa mitään. Hei hei. Täällä onkin kaikki vanhat tutut. Joo, tässä on näitä kuvia eilisestä studiosessiosta. Yhteinen vapaa-aika. No joo, just se, että jonkun verran ulkoillaan yhdessä. Ja kyllä me just koetaan se, että ystävien kanssa voidaan viettää aikaa, niin se on myös tosi virkistävää. Että joko kyläillään tai pyydetään ystäviä tänne näin. Se on tosi kivaa, että... Sitten tässä on tää meidän eläinten kesyttäjä. Niin. Ihan omassa elementissä. Välillä sitten just pelata tietsapelejä tai jotain semmoista vähemmän just aktiivista, katsoa telkkaria. Eikö se ole vähän niin, että semmoinen kuva kuin malli? Nyt olitte hyviä malleja, helppoja malleja. Niin, tuossa vähän harjoiteltiin paratiisia varten. Muuta kysyin ennen studiossa, niin, että miltä se paratiisi näyttää tai tuntuu. Niin haluaisit sä kertoa? Kyllä, mä odotan paratiisilta sitä, että siellä on luonto puhdas ja sitten ihmiset on onnellisia ja ne voi olla onnellisia ikuisesti. Ja siellä ei ole mitään elämää rasittavia tekijöitä, sairauksia, kuolemaa. Siis kyllähän joku 70 vuotta, jos ihminen on maan päällä, niin kyllähän se nyt aika lyhyeltä silleen tuntuu. Että et se nyt siinä kuitenkaan loppujen lopuksi hirveästi ei tehdä. Oot töissä siitä suurin massa ajasta ja sitten eläkkeellä ja sitten siitä kuolet jo pois. Että kyllähän sulla olisi paljon asioita, mitä sä enemmän haluaisit tehdä elämän aikana, mikä on sitten taas tulevaisuudessa me uskotaan, että mikä on mahdollista sitten. Ja meillä tosiaan niin siis se aika on, me voidaan vaikka istuskella jonkun solisevan puron äärellä, siinä syödä jotakin valkosipulilevitteellä olevaa patonkia ja ihan vaan nautiskella siitä elämästä siinä kauniissa luonnossa, mitä on. Ja kyllä se semmoinen toivo on, mitä odotetaan ja joka tuo todella niin kuin voimaa jaksamiseenkin tässä maailmassa. Kuuletan Isä meidän rukouksemme, lähestymme sinua poikasi Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Mä ajattelin tuoda pullon viiniä tänne, mutta en mä tiennyt, että miten täällä syödään ja juodaan. Kyllä voidaan. Ei se olisi osunut harhaa ollenkaan. Kyllähän se on viini hyvän ruoan kanssa, niin se on paikallaan. Mitä? Huutomerkki. Ettekö tiedä, etteivät epähurskaat peri Jumalan valtakuntaa? Älkää eksykö, eivät haureelliset, eivät epäjumalan palvelijat, eivät avionrikkojat, eivät luonnottomia tarkoituksia varten pidetyt miehet, eivät miehet, jotka makaavat miesten kanssa, eivät varkaat, eivät ahneet, eivät juopot, eivät herjaajat, eivätkä kiristäjät peri Jumalan valtakuntaa. Ja tavallaan me Jehovan todistajat, niin ei me haluta mennä niin kuin yli eikä ali se, mitä Raamattu sanoo, että koetaan mahdollisimman tarkkaan saada selville, mitä Raamattu esittää, mikä on Jumalan tahto, ja sitten toimii sen mukaan. Niin, seksihan kiinnostaa aina kaikkia. Mitäs se, millainen kanta JT:llä on sit siihen? Seksi kuuluu vain avioliittoon ja näin se on meidänkin tapauksessa ollut. Että sitä vasta sen jälkeen, kun on vihkivalat vannottu, niin se on ollut sitten miellyttävä osa sitä avioliittoa. Hei, tulkaa tänne. Älkää nyt sinne jääkö. Ei mä nimenomaan.
Jere, yritä edes. Joo, mä yritän. Great. Fantastic. Oho. You rock. Mulla tulee varmaan you suck. Miten paljon te harrastatte niinku näitä tälleen? No mä taidan olla just... Missä se on tuolla? Mä taidan olla kovempi pelaaja just kun nää Korhoset tai muut tässä. No Milkosta mä en kyllä sanois. Kyllähän sitä tulee pelattua just, että tietysti koittaa just vähän valikoida just niitä pelejä semmosiksi, jotka olis semmosia mieluummin rakentavia pelejä kuin just sit jotain semmosia kauheat väkivaltaa ammuskelupelejä. Että... Tää onkin hyvä alku toisinne taakse ja mun heimo. Jehovan todistajat tunnetaan tanssimattomiehistä. Se on niin, yksi tunnuspiirre. Näin jo. Kiinnostaa sitten toi, kun teidän elämäntavassa on tää Harmageddon. Jotkut ihmisethän yhdistää Harmagedonin ydinsotaan, mutta Raamattu niin selkeästi osoittaa, että se tuho, mikä silloin tulee tapahtumaan, se on valikoiva. Että se ei ole mikään tämmöinen katastrofi. Että sellaiset ihmiset, kenellä on hyvä suhde Jumalaan, niin heillä on mahdollisuus sitten säilyä. Ja maapallo itsessään tulee säilymään. Että ei se ole mikään semmoinen, että maailma tuhoutuisi. Joskus on käytetty semmoista ilmaista kuin sota sotien lopettamiseksi. Se on juuri täydessä merkityksessä sitä. Ja sitten sen jälkeen, mitä seuraa, niin se on tosi onnellista aikaa. Oot sillä vaan, hei, kiitti. Hei! Sitten käänny vähän niinku tänne päin, niinku No nyt näin. rintaman suuntaan. Noin. Joo, just noin. Mä ajattelen paratiisin sellaisena niin kuin toimivana ihmisyhteiskuntana. Sellaisena ihmisyhteiskuntana, missä tavallaan niin kuin puuttuu ne kaikki epäkohdat, mistä me häiriinnytään nykyisin. Sitten jos ihmiset saa laittaa tämä maapallo sellaisen kuntoon ja sinne omat talot sinne tänne tasaisesti, niin täällä on aika kaunista ja ihmiset on sovussa. Ja Tosi kaunista. Tosi kaunista. Joo. Joo, mulla on just semmoinen haave just paratiisista, että vois pitää majataloa. Mä kokkaan siellä sitten. Mä kokkaan kanssa. Et sä saa kaikkea kokkaamista suorittaa. Joo, kyllä mä just haluaisin pitää semmoista majataloa, koska kyllä mä uskon, että ihmiset sitten just matkustaa ja tapaa ystäviään ja kiertää maailmaa, niin se olisi tosi kiva, jos saada osoittaa semmoista vieraanvaraisuutta. Kyllä just niinku se, että just ihmiset ja pedot sitten on just yhdessä, niin se on mielenkiintoista. Ja sinne ne lapset liittyy just niin kuin meidän just unelmissa ihan erottamattomasti. Niin, ainakin siihen alkuvaiheeseen. Tietty, kun on ikuisuusaikaa, niin sitä kerkeä tehdä mitä. Sitten mä harjoittelen musiikkia, erilaisia soittimia soittamaan, laulamaan. Toivon mukaan on parempi ääni silloin ja voi olla erilaisia lemmikkejä. Kaikki sellainen niin kuin, lähinnä semmoinen normaali elämä. No vielä pari kuvaa. Sanokaa please muikku. Muikku.